Nyt on hyvä päästä iskemään. Patrik Laine, Jussi Jokinen kaksikko. Laine käyttääkö tykkiään? Jättää maali! Mikä on maali? Markkanen tarjoilee Patrik Lainelle, joka mättää ensimmäisen maajoukkueen maalinsa. Ja tulee loistavaan paikkaan. Ja mikä hyökkäys siitä vielä tulee Suomen joukkueelle. Joka myöskin selvästi toisessa erässä alkanut löytää pikkusen itseään Koivu. Ja Sinkkevits painii hänen kanssaan. Ja Vitali Koval ei vaada mitään, kun Suomi poika lyö kiekon reppuun. Nyt mennään viidellä hyökkäjällä. Tämä viiden hyökkäjän touhu, se on melkein kuin tanssiin lähtisi. Laineen veto lähtee ja hirmuinen pommi tulee jälleen. Ja Laine kyllä näyttää, että ei sitä turhaan mainosta sitä laukausta. Tuo vielä kiekon hyökkäys, oli 10 sekuntia vielä erää jäljellä ja vielä yhteen laukaukseen. Jos Markko vantaa tuohon, niin kuin antaa. Ja Granlund jymäyttää pelin 4 yhteen. Sin kiekko ainakin hetkeksi pyrkii pelaamaan siihen velipojalle, niin saman tien lähtee sitten vasta hyökkäys. Biström tulee sieltä ja katsokaa, kuinka hän polkee sieltä tulemaan. Ja tuli ne veto ja Biström naputtaa yhteen yhteen. Ja katsokaa, kun tuo polkukone lähtee käyntiin ja Tsetskan kone lähtee käyntiin, niin siinä Valko-Venäjän puolustaja jää kyllä sananmukaisesti kyynistä pois. Joka myöskin on pelannut viehekkäästi ja hyvin jakaa loistavia passeja. Anssi Salmelan tykki puhuu ja Vitali Kovalla. Vitali Koval loukkaa itseään, mutta kiekko lyödään reppuun ja se on 6-1. Toisella puolella löytyy sitten Jussi Jokinen jälleen, Marko on neljän keskellä. Sitten tulee Juuso Hietasen vuoro, 25 sekuntia, 24 sekuntia. Ja oi, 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 oi. Sieltä Piiska sivaltaa ensimmäisen maalin, on tämä armoton sivallus. Ja jälleen sitten uudestaan Jussi Jokisen kautta Laineelle. Ja jälleen Komarov siellä maalin edessä. Sitten poikittaa syötä, loisto syötä, tulee jälleen ja siellä on 2-0. Takaa tulee Ville Pokka ja vie kiekon hyökkäysalueelle ohi Filippo Kullan. Granlund uudelleen. Tulee sieltä nättävästi ja sitten oi, mikä veto! Ja siitä tulee seuraava debutantti, joka kiskaisee MM-kisoissa avausmaalinsa. Sebastian Ahon rulla pyörähtää ja kiekko on repussa ja Suomi johtaa ottelua 3-0. Tämä on pyörinytty siellä painetta. Ei ole tietysti seuraava peli on sitten jo erilainen, koska sieltä tulee todella vahva ja liikkuva jenkkijoukkue, joka on varsinkin eilen oli todella hyvänsä vedossa. Ja sitten tulee Hiilo maali, joka viimeistelee Jarno Koskiranta. Siitä aukesi paikka myöskin Pohjois-Amerikkaan ja jo 4 Dallasin NHL-otteluunkin tällä kaudella. Sitten hyvä katko ja loistava paikka tuo. Ja Mikko Koivu räjäyttää hallin ensimmäistä kertaa. Siinä kiekon menetys yhdysvaltalaispuolustajalle ja Mikko Koivulle napautetaan kiekko. Ja Mikon kädet eivät siitä salpaudu, vaan häntä räyttää kiekon reppuun, kun 10.44 ottelun ensimmäistä erää on jäljellä. Pieni puristus siellä Suomi pojalla. Sitten tulee Biströmin hyvä avaus nopeasti Pulkkiselle. Pulkkinen kahden pelaajan välissä. Hän ei ajaa hänet. Sitten tulee Biström! Ja Biström räjäyttää häkin huutoon! Toinen hyökkäys! Ja Antti Biström pistää turnauksen toisen maalinsa. Jälleen pistää peliä pyörimään. Ja taas Laine parkkeeraa sinne. Sitten tulee maalin kulmalle syöttöyritys. Yhdysvallat lukee hyvin peliä ja sitten on kova tilanne, joka päättyy Leksa Komarovin sivallukseen. Suomi menee ottelussa 3-2 johtoon. Zegert on välissä, hakkaa koko ajan siellä. Ohtamaa tulee seuraavaan vetopaikkaan ja Ohtamaa laukaus. Ja Ohtamaa tekee maalin. Kahden pelaajan ympäröimänä ja Viera tulee voimakkaasti häiritsemään. 2-1 Granlund Koivu ja nyt on sitten ratkaisun paikka, jonka iskee Mikko Koivu. Tulee hyvä passi siihen maalin eteen, Marko pohjaa, Jokinen uudestaan poikittaa syötö Laineelle. Laineen edessä on siinä Andras Benke, kärki karvaa, sitten ei tarvitse enää kenenkään karvata, koska nyt tapsahtaa maaliin ja Suomi siirtyy ottelussa 3-0 johtoon. Uudelleen Koivulle. 5 minuuttia on pelattu jo ottelun ensin toista erää. Sitten on Granlund, Lindell. Ja nyt menee! Esa Lindell tykittää vihdoin ja viimein Suomen ylivoimalla johtoon. Tämä Barkov Laineelle. Laine puikkaa, saa ovityyn peräänsä. Viereen tulee jälleen Jokinen ja jälleen tulee veto. Ja nyt tulee maali! Kunnes Barkov avaa jälleen nopeasti laitaan Laineelle. Jussi Jokinen menee hyvin hyökkäykseen ja Laine liukuu maalille ja Petäjän paikalla. Kumpi paukauttaa? Koivu vai Aho? Ja sitten Koivun veto lähtee! Ja siellä on maalin edessä Mikael Granlund mailoineen todennäköisesti. Terävästi Tomi Sallinen polkee keskeltä ja laittaa sitten vauhtikone Biströmin vauhtiin. Ja Biström tulee niin, että
patterit varisevat. Suomi ottaa kuudennen kenttäpelaajan jäälle. Juuso Hietanen levittää siihen viivalle ja se veto lähtee ja painuu häkkiin. Juuso Hietanen avausmaali tässä turnauksessa ja Suomi menee ottelussa 3-0 johtoon, kun vajaa 7 minuuttia on pelattu ottelun kolmatta erää. Juuse Saros on pelaamassa kolmannen nollapelinsä, aivan loistavaa. Suoritus 21-vuotiaalle nuorukalle, kylläpä tulee mielenkiintoinen tilanne näistä maalivahti kohinoista vielä loistavasti pystyyn. Ja sieltä tulee Floridan aurinko Jussi Jokinen ja lyö pelin 4-0. Ja peli päättyy 10 sekunnin kuluttua ja se päättyy Suomen komeaan riemastuttavaan voittoon numeroin 4-0, koska ei tässä mitään enää tapahdu ja sitten voisivat pojat käydä vähän tapottomassa Juusea, mutta vielä piiska heilahtaa vielä 3 sekuntia ennen loppua. Oi, sentään. Julius Hudacek on jo aivan muissa maailmoissa ja kun muissa maailmoissa ollaan, niin piiska tulee ja räväyttää turnauksen kuudennen maalinsa 3 sekuntia ennen pelin päättymistä. Ja nyt on Rantanen vuorostaan sitten ulottuvana pelaajana pelaamassa kiekkoa viivalle. Ja sinne menee! Tommi Kivistö latoo kiekon kohti maalia. Ja näin kun 13.50 ottelun toista erää on jäljellä, Leijona siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ja sitten spurttaa Mikael Granlund keskeltä, Mikko Koivu seuraa mukana. Leo Komarov tulee toiselta puolelta. Komarovin veto on tulinen veto ja siellä lepää! Mutta Sallisen porukka hoiti tehtävänsä kiitettävästi ja seuraavaa tehtävää tulee hoitamaan Koskirannan kolmikko. Avaus laitaan, jonka katkaa siellä loistavasti pyörällä. Aho menee keskellä ja sieltäkö tulee? Mikko pyörällä tulee sieltä ja ruuvaa sellaisen maalin, että taululle lyödään 3-0 numerot. Ja sitten on kovaa taistelua ja loistavasti Topi Aakola hoitaa O'Reillyn tilanteesta pois. Nyt on ollut sellaista isäntämiehen meininkiä myös Suomen puolustuksessa. Ensimmäinen suomalaishyökkäys ja kyllä sylkee ja Jorno Koskiranta lyö 4-0. Ja mielenkiintoinen, kun ennakkoon saattoi kuvitellakin tuo 10-1 tappio Venäjälle. On vähän sellainen illuusio, mihin ei kannata kovin paljon paneutua, mutta sitten tulee maali, joka iskee Mikael Granlund. Kuiseleva kirkkaalta taivaalta tulee sieltä Minnesotan mies ja ryöstää kiekon itselleen. Riina Boussien hyökkäys kolmikkona Tanskalla, Koskiranta nyt päästää 3-2, Koskiranta keskeltä vasemmalta pyörää Koskiranta ja loistava tilanne, joka päättyy maaliin. Ja sitten on Juuso Hietasen vuoro. Juuso Hietanen vastaan edessä oleva Morten Poulsen. Laine ja Laine katselee, että joko tuosta lähtee ja mikä on malli! Patrik Laine piiska sivaltaa. Katse on kohti Tanskan maalia ja on häikäisevä veto. Sieltä painaa Morten Matseisen ränniin ja saman tien uudestaan viivalle Jensen. Dam lähtee pois maaliltaan. Tyhjä pömpeli odottaa ja Jussi Jokinen spurttaa sieltä ja kamppailee ilmiömäisesti. Ja katsokaa vielä, kuinka Jokinen tulee sieltä. Hän siirtää siinä käytännössä 2 tanskalaispelaajaa syrjään ja iskee tyhjään pömpeliin 4-1. Sebastian Adam on palannut luukulleen ja 2 minuuttia aikaa. Granlund lyö siinä vielä kärkikynää. Tarjoilee Mikko Koivulle. Granlund ja oi pojat. Nyt alkaa verkko soida joka kerta. Mikael Granlund tällä toisen maalinsa tässä pelissä ja Suomi menee 5-1 johtoon. Ja nyt kuuluu se hirmuinen rutina. Koko silta Juutin raumassa on käytännössä suljettu niin kovasti rutisee, kun Mikael Granlund iskee ottelussa 5-1, kun 1.53 on ottelu kolmatta.